Käy. Tervetuloa Jäätoteemin kruunajaisiin. Absurdiin ja ehkä abstraktiin pelimalliin kenttään, joka me ollaan yhdessä rakennettu. Aivan järjetöntä. Jäädyttää lautasia ja kaikennäköisiä kattiloita ja kulhoja. Ja palelevin sormin niitä irrotella ja miettiä, että hän lohkeileeko ja halkeileeko ja sitten suorassa jämäköitettyä. Jostain syystä se kuitenkin tuntui merkitykselliseltä ja tärkeältä tai sattumanvaraiselta. Oikeesti me alettiin vaan tekemään sitä ja sitten meidän piti tehdä mahdollisuusportaali jotenkin synkroniteettisesti samassa aikaraamissa. Ja me päätettiin yhdistää nämä kaksi asiaa. Ja ehkä ne limittyy toisiinsa huomattavasti. Elämä koostuu tämmöisistä pelitiloista, pelihuoneista, erilaisista kentistä, joissa menestymistä mitataan erilaisin mittarein. Onnistumista. On jotain vaatimuksia ja pyrkimyksiä. Rajoitteita. Jotain stressitekijöitä. Tai menneisyyden taakkaa. Mutta yhtä kaikissa tämmöisissä pelitiloissa yhteistä niille kaikille tiloille on se, että jos sä epäilet ihan hirveästi kaikkea ittees, muita, etenkin jos sä epäilet muita, sä epäilet, voitko sä luottaa niihin ihmisiin, jotka on sun ympärillä, tai riittääkö sun resurssit, tai riittääkö sun osaaminen, tai pystytkö sä lopultakin, ootko sä onnistuja ylipäätään. Jos sä epäilet oikeastaan mitään, niin silloin yleensä asiat menee ennemmin tai myöhemmin jollain tavalla mönkään. Ja siinä vaiheessa, kun sä rupeat luottamaan, niin asiat rupeaa onnistumaan. Etenemään ihan niin kuin hurjasti. Kaikissa työyhteisöissä sulla on joku idea ja sä tuut sen kanssa innostuneena esiin ja sit muut taklaa sun idea. Sit saadaan jonkinlainen kompromissi ja kukaan ei luota, herra jestas, mitä soosaamista elämä on.
Jos kaikki vaan ymmärtäisi se, että mikä tahansa se tila, missä mä kulloinkin elämässäni seikkailen, näitä on hirveä määrä päällekkäin tämmöisiä tiloja. Niin jokaisessa niistä päällekkäisistä kentissä pärjääminen on lopultakin kyse siitä, että luotatko sä siihen tilaan. Kun mä menen jollakin helkkarin keikalle, niin mä siivoan siellä monta tuntia ja laitan asioita paikalleen, koska siinä vaiheessa, kun tulee tosi tilanne, niin sit mun ei tarvitse etsiä mitään. Mä luotan siihen 100% mun ympäristöön. Silloin mä pystyn loistamaan. Ja jos tähtää siihen, jos ajattelee näitä tiloja sillä tavalla, että mitä tää vaatii, että mä pystyn luottamaan mun ympäröivään. Pystynkö mä luottamaan suhun? Ehkä. Mitä se vaatii? Mutta niistä asioista on hyvä puhua. Tai sanallistaa sitä jotenkin itselleen. Mistä se luottamus tässäkin asiassa tökkii? Sitten jos toteaa, että en mä ikinä tule tässä ympäristössä löytämään sitä luottamusta, niin ditch that. Johonkin muualle. Semmoisiin paikkoihin, missä voi niinku luottaa. Se on helppoinen tärkeää. Luottaa, että kun noita vaan kasa päällekkäin, niin jossain vaiheessa siinä rupeaa olemaan jotain jytyä. Kaikista parhaiten sen luottamuksen löytää, kun porautuu jossain asiassa niin syvälle, ytimiin, fraktaaleihin. Sinne niinku kvanttitasolla, niin pohjamutiin, ymmärtää asian niin kaikilta kanteelta, mutta ottaa se asian näin, tuu yhden pikselin, kääntelee sen ympäri ja tuntee sen. Ja sitten semmosista asioista rupeaa rakentamaan sitä todellisuutta. Yksityiskohtiin huomioon kiinnittäminen. Sitten kun tuntee kaikki yksityiskohdat, niin voi järjestää ihan mitä on. Tämä pelimalli, mikä tässä ollaan luotu, niin tämä pohjautuu siihen ajatukseen, että me kasataan tähän ympärille tämmöisiä yksityiskohtia mielettömän määrän. Luodaan tämmöisiä niinku vastakohtaisuuksia. Pimeitä, valosaa, kuumaa, kylmää, tulta ja jäätä. Feminiiniä ja maskuliinia. Vakavuutta ja leikkisyyttä. Paljon iloa, uuden löytämistä. Jonkinlaista kotiin tulemista. Riemua. Yhdessä luomisesta. Mut samaan aikaan myös hirveästi suruu. Varmaan kaikki meistä on ottanut aika paljon turpiin. Se vastakohtaisuus on se, mihin me luotetaan tässä. Me tuodaan ne näkyville. Niin niiden niinku sen amplitudien ja polariteetin kautta sieltä keskeltä löytyy semmonen niinku rauhallinen resonanssi. Sen nimi olisi sit niinku kauneus. Että tämmöisellä niinku, jos tätä mitä me tässä tehdään voi sanoa niinku teknologiaksi. Niin se teknologian moottori olisi luottamus ja leikki. Ja motiivi, kauneuden luominen. I'm always drawn back to that wrestling match. 10 thoughts in the ring of my mind, playing catch. I can't live with the noise in my head. I just want to dig a
itch in the soil of my breath and bury my breath. Otetaan sillä. But love said, Katsokaa vähän "You bring ympärillenne forth what is within niitä you. ihmisiä, jotka siellä What you bring siinä forth, tilassa on. Minkälaisessa tilassa me ollaan. but if Mä oon you do not tässä. bring forth what is within you, what you Herra do not bring jestas. forth, you'll destroy Mä puhun aina ihan liikaa. grace. Stung by the last light of the Sä sun, voit tosi hyvin. swimming in a Ah. Ihanaa asiaa. Mutta ollaan niinku linjautuminen on tärkeää. Ja nyt me voidaan tehdä linjautumista tässä lopussa sillä tavalla, että ollaan hetki vaan hiljaa. and the blaze of this beautiful life, of this beautiful life. Kiitos. Kiitos. Fucking hell, se oli kerraspurkki. Mä sanoin polttavana voimana, mutta se oli hyvä, koska rakkaus polttaa. Kiitos. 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 No siihen tuli vähän fiilistä. Musta tuntuu, että näistä kahdesta saa sen koko jutun. Give me feel, give me sight, let me heal, make it right, give it all, 'cause I can. Let me yield hand, let me stand. Feeling full, I'm feeling fine, feeling love and on my mind.